Life is a winding road, no telling where it goes. Driving the days and nights. näit sä mitä sulla on tuolla korissa? Näin. Hei. Painaako se? Minä olen kyllä iso tyttö. Niin oot. Keneltä sä oot? Sä oot vaan muuta. Pupukin osa. Sulla on hieno ilma, pappa. Joo. Minä pystyn ennättää ajalle musta suunkaatat. Niin pystyt. Mitä palaat vielä? Dinosaurus kirjat oli minun ihan lempparit. Kato vielä mikä dinosaurus. Mä oon väspöydässä. Oota, mä oon kuulkaa sen sisältöä. Haetaan kirjekuori heti. Tää on siisti. Kasvatti sulle myös tääkin. Hieno. Onko sekin muuri? Ota avataan. Oota, avataan eka tää. Loppuun asti. Laitatko sä tän verran pöydälle? Aivan. Kiitos. Kuohdettiin pystyä kurottaa siihen. Toi paita oli hieno. Onko sun mitä se on? Koripallo. Onko se kuvipallo? Se on kuvipallo. Se on kuvipallo. Mä en mä sano, että sen ottan sen. Kiitos, Jemila. Katso, miten hieno tämä on. Voi mennä kumppaa sen. Tässä tuli skoriverkko. Mikä sä äiti? Hyvä. Mikä paketti? Jotta! Mistä niin muuta? En tiedä. Laittaa. Hei. Mä en puhu pelkää. Apetan. Kyllä. Sekä mä aina näin, kun saadaan. Ai, nyt se tiiä. Mäkin tiiä. Onkohan nää koriskengät? Entä nää? Oliko se jotain semmoista toivoa? Se on 9. Ja onko numero 9? Mia. Ei Mia. Se on mitä mä en mä haluan. En mulla näet Bansoa. Se on samoin koriksen puppu. Mä kysyn mitä? Mä olin tosi siisti, mä näin ei. Kutu äiti. Apo, dancing, yes, we've traveled far, seen so many dogs. But now I need. Mä kirjoitan ylös päiväkirjaan kaikkia tapahtumia. Mä oon kirjoittanut aina pienestä lapsesta asti päiväkirjaa, mutta mä oon aikuisella kirjoittanut päiväkirjaa pääosin tietokoneelle. Ja nyt sitten mä oon alkanut kirjoittaa taas käsin, koska se on ihanaa, se on kivaa, sitä pystyy aina koristella ja tehdä sitä oman näköisen. Se tuntuu jotenkin ehkä henkilökohtaisemmalta, kun pääsee kirjoittaa käsin sitä päiväkirjaa. Meillähän nytten vietettiin siis tuossa 23. päivä niin Albertin 9-vuotispäiviä ja sitten 25. päivä Dennis täytti 40. Ja sitten siitä seuraavan päivänä niin Albert joutui mennä tuonne päivystykseen tai sinne lasten uuteen sairaalaan uudestaan, koska se haava
tulehtui. Ja sitä haavaa jouduttiin avaamaan. Se oli meillä tiedossa heti sen onnettomuuden jälkeen, että siinä on tosi iso riski, että niin käy, että se haava tulehtuu, koska se oli niin syvä haava. Niin sitten sitä avattiin ja puhdistettiin ja aloitettiin uusi antibioottikuuri. Ja sitten siitä 2 päivää niin mentiin käymään uudestaan. Ja sitten nyt meillä on seuraavana maanantaina, nyt on lauantai, niin sitten meillä on seuraavana maanantaina seuraava lääkärikäynti taas siellä uudessa lastensairaalassa. Ja se pitäisi ehkä näillä näkymin olla se viimeinen, että otetaan myös tikkejä pois. Ja sitten ehkä Albert pääsisi tiistaina jo kouluun. Sehän on nyt ollut siis koko ajan kotona, niin se pitäisi päästä ehkä sitten tiistaina jo kouluun. Mutta se on vielä vähän vaikeaa, ei voi siis niin kuin juosta tai pyöräillä tai mitään, mutta kävely onnistuu jo. Ja pärjää niin kuin pystyy pukemaan itse vaatteita päälle ja pärjää itsenäisesti. Ja sitten Denikselläkin oli kontrollilääkäri ja siellä sitten kuvattiin sitä sen nilkkaa ja siinä ei ollut sen aikana, kun sehän oli se kipsi, oliko se 3 vai 4 viikkoa siinä nilkassa, niin ei ollut tapahtunut mitään luutumista. Otettiin nyt semmoinen tietokonekuva ja sitten ne sanoi, että me otetaan nyt vielä magneettikuva, että sieltä hoitaja soittaa sitten sen magneettikuvaajan, mutta sitä me ei olla vielä saatu. Niin sitten katsotaan se magneettikuva, että voi olla, että siinä on jännevaurio. Ja jos siinä on se jännevaurio, niin sitten se joutuu leikkaukseen. Mutta toivotaan, että ei ole. Ja se joutuu nyt hakemaan siihen semmoisen lastan, että se tulee siihen jatkaa niin kuin tueksi nyt sitten alkuun. Mutta semmoista. Aika rauhallista täällä sairaslomapotilaiden kanssa. Huomaa, että jotenkin kun nyt on viettänyt niin monta päivää sisällä Albertinkin kanssa, että se syksy jotenkin on tullut ihan tosi yhtäkkiä. Olemme siis tietenkin tuossa pihassa aina välillä käyty, että Albertkin on saanut vähän raitista ilmaa, niin istunut tuossa pihassa ja meillä on kanssa leikitty siinä, mutta kuitenkin, että ei ole niin paljon ollut ulkona kuin normaalisti, niin tuntuu, että joka päivä kun menee ulos, niin se ilma on vaan viilempi ja kylmempi. Tekisi kauheasti mieli päästä sieneen, mutta mä en tiedä, että milloin me ollaan siinä kunnossa, että vois mennä sitten sienimetsään. Tietenkin mä voin mennä vaikka Vellan kanssa, mutta mulla itsellenikin on ollut vähän selän kanssa nyt ongelmia, kun jos joku muistaakin aikaisemmista videoista, niin mulla on semmoinen skolioosi ja mulla on vinoselkäranka siis. Ja sit se aina välillä rasittuu, siellä menee Annika-amat painunut yhteen, niin se välillä rasittuu. Ja nythän oli sitä, että ensin mä autoin aina, mitä siinä oli, 6 vai 8 viikkoa. Mä oon ihan päivistä sekaisin, siis oikeesti mä koko ajan mietin, mikä viikonpäiväkin on. Ei tiedä mitä, mutta joo, siis autoin Dennistä aina ylös sängystä, nostin käsistä ja pääsemään vessassa ja niin kuin istumaan ja kaikkea, niin sitten ja pyörätuolista pois ja tollaista, niin ja työntelin pyörätuolissa ja sitten tietenkin nostin kaikki kauppaostokset ja kaikki painavatkin jutut, mitä aina piti tehdä, koska Dennishän ei saa nostaa mitään. Ja sitten tuli Albert tuohon potilaaksi, niin 3 kertaa päivässä autoin sen aina sohvalta ylös ja pesut ja kaikki, niin sitten huomasin, että oma selkä kipeytyi ja se oli itse asiassa 2 päivää tosi kipeä. Meillä oli silloin Renniksen äiti täällä sitä auttamassa ne pahimmat päivät ja se on nytten vieläkin vähän arka, mutta ihan silleen ok. Huomaa, että päivä päivältä sekin on parempi. Mutta on tää aikamoista. Mulla odottaa vieläkin ne Vellan huoneen tapetit ja mulla on tähän keittiönkin tapetit ja mun pitäisi tapetoida joku päivä, mutta mä odotan nyt vielä, että se mun selkä vähän paranee ennen kuin mä kiipeen tikkaille, mutta se nyt sai vähän odottaa vielä se Vellan huoneen remontti, kun tuli nyt näitä muita juttuja. Mutta joo, mä jatkan päiväkirjan kirjoittamista ja sit mä ajattelin, että mä voisin laittaa teille tämän videon lataamaan ja ehkä jo julkaista tänään, niin nähdään sitten taas seuraavassa videossa. Moikka!